Morjes kaikki, tässä Ville. On vuosi 1931. Leningradin eli nykyisen Pietarin laitamilla Kelton kylässä perhe herää kello 3 yöllä, kun miliisipäällikkö koputtaa oveen. Perheelle annetaan 3 tuntia aikaa. Sitten lähdetään karkotusmatkalle, määränpää tuntematon. Perheen isä Pietari Jääskeläinen, maanviljelijä ja runouden harrastaja, kuvailee tätä kohtalon yötä näin. Hyvästi Tauru, hyvästi kaunis Tahvala, hyvästi maat ja niityt, jotka oli jo otettu meiltä pois. Hyvästi eläimet, jotka vielä navetassa seisoivat, vaikka eivät olleet enää meidän. Vielä kerran loimme katseen kotiin, jonka kurkihirren suojassa niin usein saimme turvaa, jossa kaikki lapsemme ensi kerran parkaisivat. Inkerin suomalainen Pietari perheineen oli yksi niistä miljoonista ihmisistä, jotka joutui Neuvostoliiton hirmuhallitsijan Josif Stalinin vainojen kohteeksi. Pietarin elämästä on kertonut hänen lapsen lapsi, historioitsija Anni Reuter kirjassaan Suomalaiset Stalinin puhdistuksissa, joka kertoo hyvin kattavasti niistä suomalaisista, jotka joutui karkotetuksi ja vainotuksi Stalinin hallinnon alla. Reuter on arvioinut, että suomalaisia, mukaan lukien Inkerin suomalaiset, surmattiin Stalinin vainoissa ainakin yli 20 000 ihmistä. Inkerin suomalaisten lisäksi nämä henkilöt oli esimerkiksi suomalaisia loikkareita, punasuomalaisia, Kuolan suomalaisia, Amerikan suomalaisia, Siperian suomalaisia ja Pietarin suomalaisia. Josif Stalinhan hallitsi Neuvostoliittoa noin 30 vuoden ajan, ja hänen vainonsa tapahtui Neuvostoliitossa erityisesti 30-luvun loppupuolella. Ne kohdistuivat kansan vihollisina pidettyihin ihmisiin ja vastavallankumouksellisiin. Erityisen määrätietoiset telotukset tapahtui vuosina 1936-1938 niin sanotun suuren puhdistuksen aikana. Silloin Nikolai Jedzov nousi Neuvostoliiton sisäministeriön johtoon ja alkoi kitkeä vääriä vaikutteita salaisesta poliisista ja puna-armeijasta vangitsemalla ja teloittamalla epäluotettavia työntekijöitä. Tuomioista päätettiin pikaoikeudenkäynneillä ja kuolemantuomiot toteutettiin esimerkiksi syrjäisillä hiekkasilla alueilla, jonne oli helppo tehdä joukkohautoja. Oikeasti iso määrä ihmisiä telotettiin ilman mitään oikeaa syytä ja myöhemmin näiden ihmisten kunniaa on sitten palautettu. Kuolemantuomioiden lisäksi Stalinin hallinto laittoi ihmisiä gulageille eli rankoille pakkotyöleireille, jonne lähetettiin miljoonia erityisesti kielletystä poliittisesta toiminnasta tuomittuja, mutta joihin päätyi kyllä satunnaisesti ihan muitakin ihmisiä. Jokaisella Stalinin vainojen alla kärsineellä ihmisellä olisi oma kiinnostava tarina kerrottavanaan. Monet näistä tarinoista ei ole edes tunnettuja, koska ne arkistot saattaa edelleen olla Venäjällä salaisia, mutta tälle tämän päivän videolle mä poimin 10 suomalaista tarinaa. Mä kerron tällä videolla pääkohtia näistä tyypeistä, ja jos sua kiinnostaa tutustua näihin ja muihin elämänkohtaloihin tarkemmin, mä laitan tonne videon kuvauskenttään tuttuun tapaan lähteitä ja lisälukemista aiheesta. Jos muuten historia ja tämmöiset opettavaiset kymppilistat kiinnostaa sua, niin muista pistää tää mun YouTube-kanava tilaukseen. Se ei maksa mitään, mutta tukee tätä mun videotoimintaa isosti. Mä teen tosi usein tänne kanavalle videoita aiheesta, josta mä ihan itekin haluan vaan oppia lisää. Tämän päivän aihe oli semmonen, ja sitä oppimisen iloa mä toivottavasti pystyn jakamaan myös teille. Mutta eiköhän me katsota sitten läpi 10 suomalaista Stalinin vainoissa kuollutta. Aino Forsten oli opettaja, joka syntyi vuonna 1885 Maariassa, joka kuuluu siis nykyään Turkuun. Hän syntyi vanhemmille, jotka oli itsellisiä. Itsellinen tarkoitti siis säätyajan yhteiskunnassa sellaista maaseudulla asuvaa varatonta tai tilapäisansioilla elävää ihmistä, joka ei siis saanut elatusta omasta maanviljelyksestään. Jo kansakoulun jälkeen täysi-ikäiseksi tultuaan Aino aktivoitui poliittisesti, eli hän liittyi sosiaalidemokraattiseen puolueeseen ja muutti sitten parin vuoden päästä Poriin, jossa hänen veljensä työskenteli sosiaalidemokraattilehdessä toimittajana. Puolueen toiminnassa Aino tapasi postinkantaja Karlo Wernerin, jonka kanssa hän meni naimisiin 1909. Erityisesti Aino koki intohimoa työläisnaisten ja heidän asemansa parantamiseen, ja hän toimikin aktiivisesti demarien paikallisosaston naisjaostossa. Hän kannatti muun muassa aloitetta, että kaikki saisi samasta työstä saman palkan sukupuoleen katsomatta.
Kaikkein isoimman käänteen Ainon poliittinen ura otti sitten, kun hänet valittiin hieman ennen sisällissotaa vuonna 1917 eduskuntaan. No sitten sisällissodan sytyttyä Ainon puoliso oli Porin punakaartin johtohahmoja ja hänet itsensä valittiin työväen pääneuvoston jäseneksi. Tämä työväen pääneuvosto oli punaisten perustama lainsäädäntöelin, joka oli tarkoitettu punaisen Suomen kansanedustuslaitokseksi, joka toimi lopulta tietenkin vain sodan ajan, koska punaiset hävisi. Tappion jälkeen Aino ja hänen miehensä pakenivat Neuvostoliiton puolelle. Siellä he asettu asumaan Pietariin. Elämä rajan toisella puolella lähti kyllä oikein hyvin liikkeelle. Aino työskenteli ensin kirjanpitäjänä Moskovassa perustetussa Suomen kommunistisessa puolueessa. Myöhemmin hän muutti miehensä kanssa Karjalaan ja työskenteli 30-luvun ensimmäisellä puoliskolla Petroskoin suomalaisessa tyttökoulussa johtajana. Loppuelämä Neuvostoliitossa ei kuitenkaan ollut kovin ruusuista. Aino oli yksi niistä, jotka joutui Karjalassa Stalinin vainojen eli niin sanotun ison vihan kohteeksi. Suomalaisia alettiin Karjalassa ihan perusteetta erottamaan viroista, karkottamaan ja vangitsemaan. Työskennellessään viimeisessä työssään eli valistusministeriön tilastotietojen käsittelijänä Aino ja hänen puolisonsa yllättäen vangittiin heinäkuussa 1937. Heitä syytettiin vastavallankumouksellisesta kansalliskiihkoisesta toiminnasta. Pariskunta erotettiin niin, että Werner puoliso laitettiin vuosikausiksi työleirille Siperiaan. Aino sai vielä samana vuonna kuoleman tuomion ja niin marraskuussa suomalainen opettaja telotettiin vastavallankumouksellisena. Sitten vasta Stalinin kuoleman jälkeen 50-luvulla Neuvostoliitossa alettiin tuomita Stalinin terroria ja syyttömänä teloitettuja alettiin palauttaa kunniaan. Kesällä 1955 Ainon ja Wernerin kunniat palautettiin. Jukka Ahti oli Amerikan suomalainen laulaja, joka kuoli Stalinin terrorissa. Hän syntyi vuonna 1897 Kotkassa ja oli naimisissa toisen laulajan Katri Lammin kanssa. Jukka päätyi 1920-luvun lopulla levyttämään suomalaisia työväen lauluja Yhdysvaltoihin. Miten tämä oli oikein mahdollista? No, 1900-luvun ensimmäisenä vuosikymmeninä Yhdysvalloissa tehtiin itse asiassa enemmän suomenkielisiä levytyksiä kuin mitä Suomessa. Syy oli se, että siellä oli olemassa hyvät markkinat. Äänilevyt oli Amerikassa palkkatasoon nähden paljon edullisempia ja jopa maahan muuttaneet tuoreet suomalaiset siirtolaiset pystyivät ostamaan halvalla kotiinsa gramofonin. Amerikkalaisista yli 10% oli noihin aikoihin syntynyt Euroopassa, joten levyyhtiöt haisteli, että kannattaisi ruveta tuottamaan musiikkia varta vasten siirtolaisille. Suomenkielisiä levyjä Yhdysvalloissa tehtiin 1900-luvun ensimmäisillä vuosikymmenillä yli 500 kappaletta. No sisällissodan jälkeen monet punapakolaiset muutti myös Yhdysvaltoihin ja päätyi tekemään siellä vasemmistolaista musiikkia. Amerikan suomalaisten keskuudessa yllättäen yksi hyvin suosittu laulu oli esimerkiksi Vapaa Venäjä, josta siellä levytettiin jopa 4 eri versiota. Tässä biisissä laulettiin näin. Maailman raatajat, sorron kahleet pois, meitä keisarit ei enää hoivaa eikä veriset julmuritkaan. Tovereissamme meillä on voimaa vapauttamme puolustamaan. Me kahlehia kyllin olemme kantaneet ja kaikki toverimme on vankityrmiin sortuneet. Toverit kuulkaa, jo murtuu kahleet pois tieltä onnen vapauden. Jukka Ahti ja Katri Lammi olivat yksiä niistä suomalaisista laulajista, jotka tällä kultakaudella levytti Amerikassa suomalaista musiikkia. Jukka Ahti ehti levyttämään yhteensä 30 laulua RCA Records-levyyhtiölle New Yorkissa vuosina 1929-31. Tämän jälkeen alkoi suuri lama ja Jukka vaimoineen muutti Petroskoihin, jossa he joutui lopulta Stalinin vainojen kohteeksi. Tammikuussa 1938 Jukka vangittiin ja hyvin pian sen jälkeen ammuttiin kuoliaaksi. Toinen suomalainen SDP:ssä naisten asiaa ajanut poliitikko, joka joutui Stalinin kouriin, oli Viipurissa syntynyt Hanna Karhinen.
Hän syntyi Joensuusta ja Heinolasta kotoisin olleille vanhemmille ja kävi peruskoulunsa Pietarissa, jossa hän oppi venäjän kielen. Reilu parikymppisenä hän meni naimisiin ja muutti Terijoelle, joka sijaitsee siis nykyään Suomen luovutetussa Karjalassa. Kotiäitinä ollessaan hän kiinnostui politiikasta ja nousi Terijoen työväenyhdistyksen naisosaston puheenjohtajaksi. Hän nousi lopulta myös ihan kansanedustajaksi asti, jossa hän ehti toimia vuosina 1914-17. Sisällissodassa Viipurin taistelun lopputuoksinassa Hanna Karhinen sitten pakeni Venäjälle, missä hänkin liittyi Moskovassa perustettuun Suomen kommunistiseen puolueeseen, mutta siirtyi sitten kuitenkin jo loppuvuodesta 1918 Ruotsiin asumaan. Ruotsista hänet lähetettiin tekemään valistustyötä Amerikkaan Amerikan suomalaisten keskuuteen. Yhdysvalloissa hän toimi muun muassa Amerikan suomalaisen sosialistijärjestön puhujana ennen kuin tämä järjestö lakkautettiin, ja hän kirjoitti salanimellä Amerikan suomalaisiin kommunistilehtiin, muun muassa oregonilaiseen Toveritar-lehteen. Lopulta vuonna 1926 Hanna Karhinen muutti Neuvostoliittoon, jossa hänen kohtalonsa oli 30-luvulla joutua Stalinin vainojen kohteeksi. Hänet tuomittiin kuolemaan vakoilusta syytettynä. Hänen maineensa palautettiin vasta vuonna 1989. Etelä-Pohjanmaalta Ilmajoelta kotoisin oleva Jaakko Mäki päätyi Neuvostoliittoon ja Stalinin uhriksi hyvin samantyyppistä polkua kuin tällä listalla jo aiemmin mainitut kaksi naista. Hän tosin ehti toimia SDP:n kansanedustajana vielä kauemmin, eli vuosina 1908-17. Tässä kohtaa hän oli ollut jo kauan aatteen mies. Joidenkin lähteiden mukaan hän olisi tutustunut sosialismiin Pohjois-Amerikassa ollessaan, mutta toisten lähteiden mukaan hän liittyi jo Suomessa työväenpuolueeseen vuonna 1899. Kansan edustajana hän profiloitui kiivaana puhujana, joka arvosteli kovin sanankääntein porvareita. Hänen sydäntään lähellä oli erityisesti maaseudun vähävaraisten asiat ja hän keskittyi etenkin torpparien aseman parantamiseen. Tätä niin sanottua torppari-kysymystä, eli kiistaa torpparien asemasta, on pidetty yhtenä syynä, joka vaikutti Suomen sisällissodan syttymisen taustalla. Sisällissotaan liittyen Jaakko Mäki itse vastusti aseellista vallankumousta, mutta solidaarisuudesta hän liittyi silti punaisten perustamaan siviilihallintoon. Sodan loppupuolella hänet komennettiin Neuvosto-Venäjälle, josta hän ei sitten enää lopulta palannut takaisin Suomeen. Jaakko Mäki nousi ihan merkittävään rooliin Neuvostoliitossa kommunistisen puolueen suomalaisessa siivessä, mutta Stalinin vainojen kynnyksellä vuonna 1935 hänet erotettiin puolueesta. Noina vuosina hän kirjoitti itse elämäkerran, jossa hän kertoo poliittisesta toiminnastaan ja sisällissodasta Suomessa. Hänet telotettiin vuonna 1938 ja hänen kunniansa palautettiin vuonna 1956. Jaakko Mäen pojanpoika Pertti Mäki on käsitellyt miehen tarinaa jopa kahden kirjan verran vuonna 1996 ja 2019. Minä, Asser Salo, lupaan oman tuntoni kautta, etten enää koskaan saavu Vaasaan, enkä Vaasan lääniin kommunistien asioissa. Jos tulen, niin vapaaehtoisesti alistun Lapuan lain alaiseksi. Matkalla ei minua ole pahoinpidelty eikä kohdeltu loukkaavasti. Näin vakuutti vuonna 1930 suomalainen asianajaja Asser Salo Lapuan nuorisoseuran talolla. Asser oli ollut hoitamassa oikeusjuttua Vaasan raastuvan oikeudessa, kun Lapuan liikkeen edustajat oli muiluttanut hänet oikeustalon portaalta Vaasan mellakan yhteydessä. Hän oli aiemmin toiminut sosialistisen työväen ja pienviljelijöiden eduskuntaryhmän kansanedustajana, ja nyt Lapuan liike ei tällaista sosialistia Vaasassa halunnut kattella. Vakuutuksen jälkeen mies vietiin Viitasaarelle ja vapautettiin siellä. Sieltä hän siirtyi Ruotsiin, mutta hän joutui sieltä karkotetuksi ja muutti Neuvostoliittoon. Neuvostoliitossa hän ehti työskennellä eri hommissa noin 7 vuoden ajan ennen vangitsemistaan. Hän toimi muun muassa Lenin koulun luennoitsijana Moskovassa ja puheenjohtajana Karjalan neuvostotasavallan oikeusasiain komissaariaatissa. Kun hän työskenteli alkuvuodesta 1938 kuorma-auton avustajana, hänet pidätettiin ja lopulta telotettiin.
Einari Rauhamäki on tiettävästi Suomen evankelis-luterilaisen kirkon ainoa pappi, joka on sisällissodassa toiminut punaisten riveissä. Muutenhan kirkon työntekijät asettu sisällissodassa valkoisten puolelle tai sivusta seuraajaksi. Einari oli kotoisin Sysmästä ja opiskeli ammattiinsa Helsingin yliopistossa. Papiksi hänet vihittiin tammikuussa 1914 Savonlinnan tuomiokirkossa. Hän sai vihkimyksensä kappalaisen hommiin Polkastaan tunnettuun Säkkijärven kuntaan. Einari oli jo opiskeluaikoinaan aktiivinen kansan parissa ja politiikassakin. Hän toimi maallikkosaarnaajana ja lähti mukaan Hamarin työväenyhdistyksen toimintaan. Einari Rauhamäki oli ainakin teologian tohtori Niko Huttusen tulkinnan mukaan vähän väliinputoaja, eli häntä pidettiin radikaaleissa vasemmistopiireissä sekä huonona pappina että huonona kommunistina. Syy oli se, että hän ei lähtenyt mukaan varsinaiseen uskontokritiikkiin, kuten vasemmistolaisuuteen kuului, vaan hän kritisoi lähinnä kirkkoa instituutiona. Sodan jälkeen hän jäi sitten lopulta kiinni ja hänen toimintansa käsiteltiin Porvoon tuomiokapitulissa, josta hänet huhujen mukaan päästettiin karkaamaan Venäjälle. Siellä hän vaikutti Itä-Karjalassa ja Inkerissä, mutta ei enää pappina, vaan muun muassa opettajana ja kielenkääntäjänä. Hänen kohtalonsa oli lopulta sama kuin monella muulla, eli vuonna 1938 hänet ja hänen vaimonsa telotettiin ampumalla. Leo Kauppi on sitten tämän listan toinen Amerikan suomalainen laulaja, joka levytti 20-luvulla vielä aikaisemmin kuin Jukka Ahti Yhdysvalloissa erilaisia iskelmiä ja kupletteja. Kauppi oli kotoisin Kotkasta ja ennen Amerikkaan muuttamista hän oli harrastanut Suomessa kilpapainia. Pohjois-Amerikkaan hän päätyi, koska hän työskenteli merimiehenä ja halusi sitten jäädä Kanadaan. Kanadasta hän muutti New Yorkiin syksyllä 25 ja alkoi levittää musiikkia Columbia Records-levyyhtiön kanssa. Hänen suosituimpia levytyksiään oli Jenkka Kuuliaiset Kottilassa ja valssi Meren aallot, josta tuli joidenkin lähteiden mukaan kaikista myydyin Amerikan suomalainen äänilevy. Sitä myytiin yhden arvion mukaan noin 30 000 kappaletta. Näitä levyjä myytiin siis Amerikan suomalaisten lisäksi ihan täällä Suomessa suomalaisten parissa. Leo Kaupin artistiura päättyi sitten myöskin 30-luvun suureen lamaan ja monen muun Amerikan suomalaisen tavoin hän muutti siinä kohtaa Neuvosto-Karjalaan. Tiettävästi hän siellä joutui vakoilusta syytettynä lopulta pakkotyöhön ja kuoli työleirillä. Tällä listalla on ollut pari muusikkoa, mutta mahtuupa mukaan myös yksi harrastelijanäyttelijäkin, eli Heikki Kaljunen. Hän oli kotoisin Laatokan Karjalasta, Sortavalan maalaiskunnasta, isosta 14-lapsisesta perheestä, jonka lapsista puolet kuoli 2 vuoden ikään mennessä. Heikki liittyi sosiaalidemokraattiseen puolueeseen ilmeisesti jo 14-vuotiaana ja opetteli nuorena verhoilijan ja satulasepän ammatin. Sortavalassa jo varhain hän myös harrasti voimistelua ja ryhtyi nuorisoseurassa harrastelijanäyttelijäksi. Hän osallistui myös kiertelevään sirkukseen tarkka-ampujan taitojaan esittelemässä. Sisällissodan syttyessä Heikki Kaljunen oli sitten yksi Terijoen punakaartin perustajista ja hän nousi sodassa johtotehtäviin eli punaisten keskikannaksen rintaman ylipäälliköksi. Enimmillään hän johti jopa 7000 punakaartilaista. Hän ei kuitenkaan aina toiminut ihan by the book. Lähteiden mukaan hän suoritti henkilökohtaisesti sisällissodassa ainakin 9 murhaa. Hänellä oli tapana kuulustella valkoisia sotavankeja revolverilla uhaten venäläisten rulettia pelaten. Tämä toiminta ei ollut punakaartilaisten hyväksymää, joten helmikuussa punakaartilaisten yleisesikunta antoi miehestä pidätysmääräyksen. Sodan jälkeen hän pakeni itse junalla Neuvostoliittoon, mutta auttoi vielä monia muitakin loikkaamaan. Hänen komennossa olevat joukot punaisten vetäytymisvaiheessa piti junarataa auki niin, että 1000 punapakolaiset pääsi Pietariin. Venäjän puolella Heikki Kaljunen jatkoi sotahommia, eli hän liittyi puna-armeijaan ja taisteli Venäjän sisällissodassa. Hän sai myös vuonna 1920 Neuvostoliiton kansalaisuuden ja liittyi bolshevikkipuolueeseen. Tässä kohtaa tarinaa se ei varmaan enää yllätä, mutta Heikki oli kuulemma suustaan kova kerskumaan ja joutui sen takia usein myös Neuvosto-Venäjällä salaisen poliisin kanssa vaikeuksiin. Keväällä 1938 mies tuomittiin syytettynä osallisuudesta porvarilliskansallisen järjestön toimintaan sekä kansankiihkoisen ja tuholaistoiminnan harjoittamiseen.
Hän sai 15 vuoden vankilatuomion, jonka jälkeen hänen vaiheista ei ole tarkkaa tietoa. Moskovassa sotilasoikeuden päätöksellä hänen kunniansa joka tapauksessa palautettiin vuonna 1956. Hanna Malm oli helsinkiläinen poliitikko, joka syntyi työväenluokkaiseen perheeseen 1800-luvun lopulla ja lähti mukaan sosiaalidemokraattien toimintaan jo teininä. Hän oli mukana vähän vaikka missä puolueensa eri järjestöissä, esimerkiksi nais-, ammattiyhdistys- ja urheilujärjestöissä. Kun sisällissodan aikana punakaartilaiset perusti oman vallankumouksellisen hallituksensa, eli Suomen kansanvaltuuskunnan, Hanna Malm toimi sen sisäasiainosaston sihteerinä. Hän kuitenkin riitautui tämän kansanvaltuuskunnan maltillisempien demarien kanssa, ja hän esimerkiksi pyrki estämään punaisten joukkopakoa Neuvostoliittoon sodan lopulla, ja hän halusi, että punaiset olisi ottanut Suomessa käyttöön terroristiset keinot. Sisällissodan loppupuolella hänkin kuitenkin joutui siirtymään vähän varjoihin ja muutti lopulta Ruotsiin, mutta jo sodan jälkeen joulukuussa 1918 hän palasi Suomeen ja alkoi organisoimaan Suomen kommunistisen puolueen maanalaista toimintaa. Hän alkoi kirjoittaa kirjoituksia sosialistisen työväenpuolueen lehteen salanimellä Mutteri. Salanimen johdosta hänen kirjoitustensa ympärillä herännyttä ajattelua on kutsuttu mutterismiksi. Mutterismilla tarkoitettiin siis hyvin äärivasemmistolaista vallankumouksellista puhetta, johon yhdistyi myös voimakas kritiikki kommunistijohtoista AY-liikettä kohtaan. No sitten vuonna 1922 kommunistisen puolueen avustuksella Hanna Malm loikkasi Neuvostoliiton puolelle. Sielläkään hän ei radikaalin ajattelunsa ja kärkkään kritiikkinsä takia meinannut oikein hyvin tulla toimeen muiden suomalaisten kommunistien kanssa. Lopulta 30-luvun puolessa välissä monen muun suomalaisen tavoin hänetkin pidätettiin ja hänet tuomittiin 10 vuodeksi pakkotyöhön. Dokumenttien mukaan hän hukkui järveen työleirillä 1938. On täysin mahdollista, että hän teki itsemurhan. Mainitaan sitten vielä Eero Haapalainen, joka oli 1900-luvun alkupuolella hyvin nimekäs suomalaisten punaisten parissa. Hän oli niin ikään SDP:n poliitikko, mutta myös toimittaja, Suomen ammattijärjestön puheenjohtaja ja sisällissodan aikana Suomen työväen punaisen kaartin ylipäällikkö. Eeron oma tausta oli Kuopiossa, jossa hän syntyi 1880 työläisperheeseen. Kiinnostava yksityiskohta on, että hänen äitinsä Miina kutoi kotonaan kangasta Minna Kantin kangaskauppaan. Eero Haapalainen opiskeli itse Helsingin yliopistossa lakitiedettä, mutta opinnot jäi kesken ja hän uskoi sosialismin aatteeseen niin kovaa, että radikalisoitui nuorena opiskelijana. Jo vuonna 1905 suurlakon aikana hänestä tuli näkyvä hahmo punakaartin järjestäytymisessä. Sisällissodassa hän ei kuitenkaan ehtinyt toimia ylipäällikkönä kuin noin 1,5 kuukautta. Hän ei ollut siinä tehtävässä kovin hyvä eikä hänellä ollut myöskään sotilaskoulutusta. Punaisten pitkän tappioputken jälkeen Tampereella hän alkoi juopottelemaan ja riitautui Viipurin rintaman kollegansa kanssa. Lopulta yksi punakaartin osaavimmista johtajista Hugo Salmela puuttui peliin ja passitti Eero Haapalaisen takaisin Helsinkiin. Maaliskuun 11. päivä sisällissodan vuonna Salmela kirjoitti Eerosta näin. Tuloko Haapalainen tänne, vaikka mitä sapua hänestä olisi, eihän se mies osaa muuta kuin haukkua. Ylipäällikköiden jälkeen Eeron elämä alkoi sitten mennä raiteiltaan. Hän alkoi juopottelemaan ja aseen varomattoman käsittelyn jälkeen hänet passitettiin takaisin rivisotilaaksi. Toukokuussa hän onnistui pakenemaan moottoriveneellä Pietariin. Miehen elämän viimeiset vuodet on jo tässä kohtaa tuttuja. 1937 vangitseminen, teloitus ja myöhemmin 50-luvulla kunnianpalautus. Paljon myöhemmin vuonna 1994 poliittisten vainojen uhrien muistopäivänä erään joukkoteloituspaikan sorakuopasta löydetyn lähes 40 uhrin jäännökset siirrettiin Petroskoin Zarekan hautausmaalle. Yhdet näistä jäännöksistä kuuluivat Eero Haapalaiselle. Alright, tässä tuli pieni pintaraapaisu hyvin kiehtovaan aiheeseen, eli käytiin läpi 10 suomalaista Stalinin vainoissa kärsinyttä ja kuollutta.
tämän videon tekemiseen mulla meni aika paljon aikaa, koska tämä oli semmoinen aihe, josta mä itse en henkilökohtaisesti tiennyt kovinkaan paljon ja mä halusin perehtyä tähän aiheeseen ja opin kyllä paljon lisää. Paljon jäi vielä lisää kuitenkin opittavaa ja lukemista ja olisi kiva, jos sä tuolla kommenttikentässä kertoisit sun omia näkemyksiä, kokemuksia, tietoja tästä aiheesta tai sitten käydään ihan muuten vaan keskustelua tästä aiheesta kommenttien joukossa. Mut hei, jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, paina ihmeessä peukkua pystyyn ja pistä myös tää mun kanava tilaukseen, mutta me nähdään seuraava videon parissa. Se on morjens. We'll be right back.